Auto on takas levelissä, normaalissa asennossa ja mie tässä lämpimikseni otin kojelauan pois ja unohin kuvata koko aloituspätkän. Enkä kuvannut tuota kojelauvan poisottamista, mutta lähdetään nyt katselemaan, miten me ollaan päästy tähän tilanteeseen, että täällä on kaikki vähän levällään taas. No niin, pohja alkaa olemaan hitsattu umpeen, kaikki nuo reijät. Osa onnistui vähän paremmin ja osa huonommin, mutta kaikissa nyt on kuitenkin paikat. Ja muistaakseni tämä oli vissiin viimeinen tämän kohan, kun mie korjasin, niin mie kuvasin. Sen jälkeen mie en ole tässä paljon kuvaillutkaan mitään, koska me on nyt keskittynyt tähän, että mie saan tämän pohjaa hitsattua. Ja ei se nyt siinä hitsaamisessa hirveästi näkemistä toisaalta ole. Yhden kohan hitsannut, niin kaikki loput on samanlaista. Osa tosiaan on onnistunut vähän paremmin ja osa vähän huonommin. Esimerkiksi tuolla nyt on muutama, näkee sen, että tuossa on pari OK hitsausta ja sitten loput on tuommoista huonompaa, että en tiedä, onko se tuossa koneessa vai onko se meikäläisen taiosa vaan tässä. Ja sitten onhan tietenkin siinäkin sekin, että kun se on ruosteessa tuolta vähän sen, niin se heti polttaa reijät siihen läpi. Mutta yksi reikä on vielä korjaamatta. Niin se yksi reikä, mikä vielä on tässä korjaamatta, on siellä. Eli tankin luukun kohta, niin tässä oli tämmöiset palaset, että nämä oli aika lailla ruosteissa. Minä nyt ne ruosteet leikkasin pois ja täytyy nyt tehdä korjauspalaset siihen ja en tiedä sitten, minkälainen tuo on. Kun tuonne ei pääse tuonne kauas rälläkällä ollenkaan, niin täytyy nyt käsin se sitten puhistaa sieltä ja yrittää saada palanen sillä, että siellä ei olisi ruostetta enää sitten noissa mihinkä hitsailee. Ja sitten tuo on vähän ruostunut, niin tuohonkin pitää tehdä pikkuinen paikkaus. Mutta muuten tämä alkaa olemaan kohtuulailla korjattu. Kaikki nämä reijät on nyt hintsattu umpeen. Helman pitää käyttää, mutta mitä ajan käyttää seuraavaksi. Sitten kun me saan tuon korjattua, niin kääntää tämän auton toisin käsin ja alkaa katsoa nuo helmat läpi.
Mutta, tämä on tämmöistä. Alkaa nyt leikkelemään noita korjauspalasia ja katsoa, jos saisi tuon vielä hitsattua. Katsotaan sitten, kun mä oon saanut hitsattua, että minkä näköinen siitä tuli. Pieni välikatsaus ja tuo näyttää, että tuolta mies sinne leikkasin pellin ja hitsasin kiinni. Ja sitä vähän nyt tuossa suojasin, että minä siihen ruikin pohjamaalit. Ja minä en tiedä sitten, että miten minä tehdään, että tehdäänkö minä sillä, että minä leikkaan tuohon asti vaan tuon pellin nyt, mikä tulee tähän päälle ja hitsaan tähän asti sen kiinni. Minä en oikein tiedä, onko se nyt merkitystä, että jos se laittaa tuonne asti, missä se on nyt ollut, että siinä on tuonne 5 millin tavallaan rako tuohon toiseen kehään. En tiedä, voi se olla, että se katso se tukikumi, mikä tuohon tulee, että pitääkö se olla sillä, että se on niin tavallaan tuossa tuollainen, miten tuo on ollut. Mutta täytyy sitä sitten katsoa, kun saapi tuon nyt maalattua ensiksi ja se nyt kuivaa. Minä panen aika monta kerrosta nyt tuonne pohjamaalia, niin se kuitenkin jonkun verran suojaa siellä sitten. No niin, nyt minä olen saanut vihdoin ja viimein hitsattua tuon tai tehtyä tuonne tuon korjauspalan ja ihan kaunishan sitä ei tullut tietenkään, mutta ja aika isot välit jäi tuonne, mutta minä luulen, että minä tehdään sillä, että minä maalaan tämän, tai nyt varmaan ehkä hiekkapuhalan tuon kuitenkin tuon alueen, niin esimerkiksi tontosta, siinäkin on aika paljon ruostetta, niin hiekkapuhalan tämän ja sen jälkeen maalaan sen ja laitan tuonne kotelonsuoja-aineet noista väleistä, mitä tuolla nyt on, ja ehkä sen jälkeen laitan pyyhin vielä rätillä tai jollakin sen kotelonsuoja-aineen tältä pinnalta pois ja panen siihen sitä sauma seam sealeria sitten, niin luultavasti sitä tulee kaikista paras. Minä nyt sitä hioin sen takia tuosta saumaa taas pois, että minä näen, että kuinka paljon sillä on reikiä tuossa saumassa, mutta ei sillä aivan hirveästi ole. Tosi hankala oli hitsata ja olisi pitänyt puhistaa taas paremmin, että siitä olisi tullut paremmin tuosta saumasta, mutta se nyt on mitä on. Tämä on meikäläisen hitsaus on parempaan mien tällä hetkellä pystyy. No niin, ja seuraavaksi varmaan vähän siivotaan taas kaikki nämä roskalajat täältä pois ja koitetaan kääntää tuo auto nyt sitten takas kyleelle ja alkaa käymään läpi nuo helmat tästä sitten. Eli irrottelemaan nuo helmat ja katsomaan, että kuinka pahasti se on tuolta alta ruosteessa. Täällä ainakin näyttää olevan, että täällä on ilmeisesti semmoinen 3 pellin yhdistelmä. Eli niin 3 peltiä on vastakkain, niin se on aika kamalan näköinen. Täytyy nyt alkaa irrottelemaan nuo sitten seuraavaksi tästä, kunhan nyt ensiksi saa siivottua. Nyt alkaa olemaan sen verran siistiä tässä tallissa, että pystyy alkaa autoa taas kääntämään takaisin. Me itse asiassa sain asennettua tuon meidän vessan vanhan lipaas- tai laatikoston, joka on ollut allaskaappina, tuonne nuin, ja mulla on nyt siellä vähän lisää laatikkotilaa. Tuli ihan hyvään tarpeeseen ja oikeastaan ihan hyvään kohtaankin tuli. Tuonne mahtuu vielä alle jonkun verran tavaraa, tuommoista turhan päästä kolpaa. Mutta nyt aletaan kääntää tämän takaisin normaalia sen tuon, vaan ottanut muutamat tavarat vielä tuosta eestä pois ja katsoa, että minkälainen homma se on kääntää takaisin. Silloin kun me käänsin sen, niin mehän sen käänsin tavallaan takaisinkäsinkin jo, että se pitäisi onnistua, mutta katsotaan nyt, kuinka tässä käypi. Jäänkö me tuonne alle vai mitä tapahtuu? Siirsin autoa vähän tuonne laajemmaksi ja mä ajattelin, että mikä on tämän helman nyt, kun tämä on pahemmassa kunnossa läpi ja katsoa sitten, että kuinka paha homma se on vaihtaa. Mie tuskin alan vaihtaa koko helmaa, koska siinä nyt ei ole mitään järkeä, mutta tästä pitää vaihtaa tämä osa nyt ainakin. Ja minä luulen, että minä vaihan sen ehkä jopa näinkin kauas, koska tässä on lommo, niin täytyy nyt katsoa, että onko tuo järkevää, saako se järkevästi vettyä ulos, ja tuossa on, näkyy se siihen, tuossa on tuommoinen kupru, tuolla voi olla ruostettu jopa tuolla teipin alla, niin täytyy nyt sitten katsella, että mitä tuon kanssa tekee, mutta tuskin ollaan koko helmaa vaihtaa, minä vähän tuossa kattelin, on sen verran kova työ alkaa kaikki vaihtaa. Ihan turhaa tuommoista tuoretta, niin sanottua hyvää peltiä on vaihtaa, vaikka tämä nyt ruosteessa täältä on tätä alta, niin se ei haittaa, me saanut puhallettua kuitenkin tavallaan
puhtaalle pellille. Mutta täytyy ensiksi ottaa nämä listat pois tästä, nämä muoviset. Nämä on noita helmakiinnityksiä varten, niin me vetäisen ne nyt ensiksi sitä pois ja katon sitten, että kuinka pitkälle pitää leikkoa auki helmaa. Kokeilepa ihan siimalla ensiksi, että lähteekö tämä täältä pois vai ei. Vähän huonoa tämä meikä se siima. Op. 0,40 siimaa. Se sillä lähtee, mutta tää on näköjään poikki tänne. Mulla tulla tietenkin tuota rautalankakin täysin sillä. Sillä siimalla ei lähtee, niin tällä lähtee ihan varmasti. No. Tämä teippi pitäisi kans ottaa pois, mutta siihen me tarvitsee varmaan kuumemman puolella. Alta ei paljastunut mitään ihmeistä teipin alta, muuta kuin tosi kirkas, hieno maali. Ja me nyt kokeilen kuitenkin tämän tästä ensiksi oikasta, ennen kuin mä alan tätä hirveästi leikkelemään tätä helmaa tästä, koska paljon helpompi on suoristaa peltiä, kun että alat hitsaamaan siihen uutta. Ainakin koittaa. Tämä ei hirveästi haittaa, vaikka täällä onkin tämmöinen niin sanottu rynkky, koska tähän tulee päälle se muovihelma. Ainoa on vaan se, että kun tähän tulee se kiinni, mikä tulee kiinni, niin se painaa pikkusen tuonne näin, niin se ei pysy ihan täysin kiinni siellä. Nyt kun se on näin syvä. Se on ehkä sentin verran mennyt tuonne suunnilleen tullut tuommoinen kuoppa tuohon. Mutta kokeillaan nyt, mulla on tuo vetovasara tuossa, niin testaan, jos mä saisin tätä vähän se suoremmaksi. Se olisi nyt vihdoin ja viimein korjattu tai suoristettu. Nyt se on tarpeeksi suora, niin kuin se tarvitsee olla. Se ei ihan hirveästi enää ole painumaan siinä. Ja pieniä teräviä pisteitä on. Nuohan pitäisi ottaa sitten semmoisella nailonin semmoisella täpäällä pois tai jollakin terävällä pois, että ne saisi sitten nuo terävät pois. Mutta tämä alareuna on ihan tasainen, täällä ei ole mitään. Tämä on ainoa tässä, kun on semmoista terävää tuosta pattia, mutta se saa olla siinä, minä en sitä ala sen enempää värkkäämään. Varmaan sen kuitenkin pakkeloin ja sitten hiepasen ja se saa jäädä semmoiseksi, sitä minä en ihan hirveästi kiinnitä huomiota enää siihen. Mutta seuraavaksi rakasta tämä homma katsomaan ja varmaan pitää nuo pisteet aukasta tosta nyt ainakin ja tuolta alhaalta, että saapii, että pitää nyt katsoa sitten mistä kohtaa tämän leikkaa irti ensiksi ja sen jälkeen sitten kattelee tuonne, että mitä sen kanssa tekee.
puhistin ja laitoin fosforihapot siihen nyt, ja melko varmasti tehen sillä, että tuosta leikkaan tuota vielä pois, ja tehen sen sauman, hitsaussauman tähän näin, koska tämä pelti, mikä tässä on, niin se jatkuu tuonne ylös asti, en tiedä kuinka kauas asti se menee, joten ei ole mitään järkeä alkaa leikkaamaan tavallaan tätä tästä nyt pois, että pääsisi katsoa, että mitä siellä on takana, eikä tuota nyt voi käyttää niin kauas pois noita pistehitseitä täältäkään, että sitä koko tuon palasen käyttää pois. Joten se nyt saapi jäädä siihen sillä lailla, kun se nyt on. Täytyy nyt vaan mahdollisimman tarkasti puhistaa nuo ruosteet ja lanna fosforia sinne, ja sitten, että sinne saa sitä kotelosuoja-ainetta tai kotelo, mitä se nyt on. Mulla on sellaista niin öljyä, niin ruikin sitä tänne näin sitten se hitsauksen jälkeen, niin toivottavasti se nyt sitten kestää sen kanssa. Eihän tuolla tietenkään tuolla sisäpuolella hirveästi sitä kosteutta varmasti tulee olemaan, mutta kyllähän jonkun verran on, mikä sitä ruostuttaa, mutta ei aivan hirveätä, kunhan sen tästä niin tavallaan tämän korjausosan sitten korjaa tai niin tavallaan suojaa kunnolla. Parempi laittaa poikki taas tältä kertaa. Tulisi muuten niin pitkä jakso, jos yrittäisi ympätä kaikki nämä korjaukset tähän samaan jaksoon, joten jatketaan sitten taas seuraavalla kerralla näitä hitsuu-hommia. Eli nuo helmat nyt täytyy vielä hitsata. Ja sitten tavallaan samanlainen homma tehdä tälle toiselle puolelle kuin tälle puolelle. Ja tuolla tankin puolella oli muistaakseni 2 reikää, mitkä pitää korjata. Ja mahdollisesti sitten tällä kuskin puolella tuolla takana on myös se helman menevä reikä, minkä minä luultavasti lyön umpeen, kun mä oon sieltä ottanut ne lätkät pois, ne peitelätkät pois. Toisaalta vähän ärsyttää, kun ei saa kaikkia noita ruosteita pois, mutta ne olisi niin hirveä homma alkaa ottaa kaikki kynsimään nuo ruosteet, pitäisi käyttää niin paljon auki noita paikkoja, joten ne saapii nyt jäädä sinne. Täytyy nyt kuitenkin yrittää mahdollisimman hyvin korjata ja mahdollisimman hyvin suojata kaikki, niin ne ei olisi ihan heti ruostumassa sitten uudestaan sieltä. Luultavasti ne meikäläisen elämän kuitenkin kestää, kun ne korjaa kunnolla, vaikka sinne nyt vähän ruostetta jäisikin. Mutta eipä siinä, tämä jakso oli tämmönen ja ensi kerralla sitten jatketaan taas tuota hitsuu-hommaa. Mutta ei siinä, tältä kertaa morjens!